Moikka, mä oon Linda-Julia ja ensinnäkin mä haluan toivottaa just sulle erittäin hyvää päivää, sillä sä oot klikannut tähän videoon, jossa me tullaan näkemään sellaisiakin tilanteita, joissa näillä henkilöillä on ollut ehkä hieman huonoakin tuuria matkassa mukana, mutta ainakin hyvää tuuria ja hyvää mieltä sä saat, jos sä tilaat tämän mun kanavan, eli käyt painamassa juurikin nyt sitä tilaa-nappulaa tosta alapuolelta. Siis... mitä ihmettä? Millä todennäköisyydellä juurikin se lyhtypylväs, mihin sä lähdet nojailemaan, on se, joka on kiinnitetty niin heikosti maahan, että se oikeesti kaatuu ja rojahtaa sinne kadulle? Siis toi tilanne on ollut varmaan ihan hirveä, koska siitä kuuluu todella kova meteli, kun siihen kaikki lamput rikkoutuu maahan. Mutta toisaalta tossa tilanteessa oli kyllä vähän vaaran paikkakin, koska olishan sinne voinut jäädä joku alle. Mut onneksi tässä videossa ainut mikä rikkoutui, niin oli ne lamput. No niin, mitäs tässä tapahtuu? Siis tuollahan on aikamoinen vuoto tuolla katossa. Siis onks tossa todellista, että toi pullistuu toi katto koko ajan? Ei ole todellista! Mikä ihme lura! Se ei edes ollut puhdasta vettä, vaan se oli sitä itteensä, eli sitä ruskeeta. Voi apua, jos tollain oikeesti kävisi jonkun kotona. Siis ihan hirvittävä tilanne oikeesti. Mitä tossa oikeesti tapahtuu? Miten toi vene edes oikeesti liikkuu, kun se sitä puolet veden alla oikeesti? Kattokaa nyt tota vedettä. Siis siitä ei näy kuin keulasta ihan oikeesti ton verran. Ja se mies on itsekin puoliksi siellä uboksissa, niin miten se pystyy muka tota venettä vielä ohjaamaan ja niinku kaasuttaan eteenpäin? Toi oli kyllä aikamoinen tilanne. En itse kyllä haluaisi joutua tollaseenkaan paikkaan. Siis ei voi olla todellista. Nimittäin tuolla asunnossa on jonkun näköinen tämmönen hämähäkki-ongelma. Siis sen lisäksi, että toi jättiläishämähäkki on varmaan joku 10 senttiä pitkä ainakin, joka on siis joku ihan järkyttävän kokoinen, niin sen lisäksi siellä on niinku kokonainen pesue noita hämähäkkejä. Siis aivan järkyttävää. Mä en ikinä haluaisi törmätä tollaiseen tilanteeseen, että asunnossa on sisällä tollanen armeija hämähäkkejä. No niin. Siis kyllä tän ainakin tietää, että mitä tässä tapahtuu. Ai. Siis kyllä muuten varmaan tota kuskia harmittaa, koska sulla on niinku uusia, hienoja, kallis autoja ja sitten siitä lähtee etupuskurit tollain noin vaan irti. Mutta siis katsotaan tää nyt tää tilanne oikeesti tarkemmin. Siis siinähän on niinku se juttuna, että kun se on laittanut tohon tollaset niinku korokkeet, koska toihan on siis todella matala auto jo valmiiksi, niin se on joutunut laittaa siihen noin puukorokkeet sen takia, että se niinku sujuisi paremmin siitä se lasku. Mutta nyt kyllä virheenä taisi ollakin se, että se laittoi siihen tommosen laudan pätkän, koska kattokaa tää. Siis se laudan pätkä, sehän on se syyllinen, minkä takia se puskuri irtoaa tosta autosta. Että kyllä nyt meni pikkusen huonosti toi tilanne siis. Oi. Tässä on näköjään vähän tilanne päällä, eli tossa on auto lähtenyt oikaiseen tosta kurvista pikkusen ehkä tuolta ojan kautta, koska siellä on toinen rengas ojassa ja toinen on ilmassa. No siis onni onnettomuudessa, että tässä ei olla missään vuoristossa ja minkään rotkon reunalla, mikä olisi siis vielä järkyttävämpi tilanne. Et toisaalta toi on niinku aika hassu, että toi auto on tossa tilanteessa, vaikka tuolla on ihan kirkas kesäinen päivä, koska voisin kuvitella, että tällaisia ehkä voi tapahtua vähän helpommin, jos on vaikka pimeetä tai sitten lunta tai jotain tällaista vastaavaa keliolosuhdetta. Siis mitä tässä muuta oikeesti tapahtuu? Tuollahan niinku kylpyamme vaan täyttyy vedestä, mutta tuossa ei ole niinku minkään näköistä hanaa, mistä sen saa poikki sen veden. Eli tästä voi tulla jonkun näköistä vesivahinkoa. Itsehän ehkä tuossa tilanteessa lähtisin nopeasti jollain ämpärillä sitä vettä kauhomaan vaikka johonkin toiseen viemäriin tai vessan pönttöön. Tai sitten ehkä toisena ratkaisuna voisi olla vaikka veden sulkeminen pääsulusta. Tää on oikeesti aika makea tilanne. Silloin kun sulla on tommosia kalvoja upouudessa tuotteessa ja sen saa siitä repästä pois. Mutta mitä tälle tapahtuu? Ui! Siinä oli ehkä pikku kämmi toi, että se vetäisi sen vähän väärään suuntaan sen kalvon, koska ei nyt siinä ehkä ollut ihan tarkoituksena, että toi koko lamppu lähtee irti tosta autosta. Jaahas, tässä onkin näköjään vettä auton pohja täynnä. Mutta miten se vesi on oikeastaan sinne autoon päässyt sisälle? Eikä! Tässä onkin näköjään nyt vähän pahempi tilanne, mitä mä kuvittelinkaan. Eli tässä on niinku auto lähtenyt seilaamaan tonne keskelle merta. Ehkä tosiaan on viisainta jättää se auto vaikka itsekseen sinne uppoamaan ja nopeasti uida tosta ikkunasta ulos. Mhm.
siniset jalat! Siis kyllä tällä tytöllä on nyt käynyt jonkunnäköinen värjäyskatastrofi. Ilmeisesti siinä on hiuksia koitettu värjätä, mutta kaikki muu paitsi hiukset niin on aivan sinisenänsä. Siis toi kylpyhuone, toi määrä sinistä väriä, niin ei todellakaan varmaan lähde mitenkään helpolla sieltä pois. Ja miten muuten ihmeessä toi iho on värjätynyt aivan siniseksi? Ei ole varmaan muuten sekä helppoa saada hinkattua pois siitä ihosta. Jaahas. Ui, siis toi on paha. Toi on oikeesti paha. Siis itse en ehkä suosittele ollenkaan laittamasta mitään kahvikuppeja tai muutakaan ruokaa tollain niinku kalliin läppärin lähelle tai mihinkään kalliin tuotteen viereen edes, koska se riski on oikeesti aina olemassa, että sun vesilasista voi vaikka läikkyä sen verran vettä, että sieltä menee niinku kaikki rikki, koska itse en siis oikeesti tiedä, että kuinka paljon vettä sietää tällaiset läppärit ja toimiiko niihin edes mahdollisesti se riisikuivatustekniikka, joten todennäköisesti voi tulla sitten aika kallis korjausreissu, jos jotain kahvikuppia vaikka kaataa tälleen läppärin päälle. Mitä? Siis et oikeesti kaadu sen työn kanssa. Siis ihan hirvittävä tilanne oikeesti. Tohon työhön on ihan varmasti mennyt niinku tunteja, päiviä, ellei oikeesti viikkoja. Ja sä oot niinku ehkä just toteuttamassa sitä hetkeä, kun sä viet sen vaikka opettajalle tai jonnekin oikeesti silleen tärkeeseen paikkaan. Ja se tuhoutuu! Se tuhoutuu tuhanneksi pirstaleeksi oikeesti noissa rappusissa. Ihan järkyttävä tilanne. Itse ehkä, koska toi nyt oli kuitenkin videolle tallentunut, niin näyttäisi edes sille opettajalle tuon videon, että näin sille oikeesti kävi. Oh no! Siis eikä! Mä niin pystyn kuvittelemaan ton henkilön ajatukset, koska hän on siis jo itse lentokoneessa istumassa ja menossa kohti kiitorataa ja huomaa, että lentolaukku on tonne yksin jäänyt nököttämään tonne lentokentälle. Siis sehän on päivän selvää, että tää lentolaukku ja henkilö eivät päädy samaan aikaan sinne kohteeseen, joten toivottavasti tässä nyt tulee vielä tapahtumaan jälleen näkeminen ja toivottavasti myös tää henkilö on osannut varustautua ja ottaa varavaatteita käsimatkatavaroihin. No niin, siitä näköjään katkaisimme sitä päälle. Mitä? Tossa oli kyllä tapahtunut pikkunen asennusvirhe, koska eiköhän normaalisti aina se tuuletin viipperä lähde sieltä pyöriin, eikä ne lamput. Mutta onneksi tossa nyt ei kuitenkaan käynyt niin pahasti, että ne lamput lähti sieltä sinkoilemaan, joten loppu hyvin, kaikki hyvin. Jos sä katsoit tämän videon tänne loppuun asti, niin käypä kommentoimassa toi emoji tonne kommenttiboksiin ja jätä ehdottomasti myös peukkua tälle videolle. Ja tietenkin, jos sä et muuten vielä tilaa tätä mun kanavaa, niin nyt kannattaa ehdottomasti käydä painamassa siitä punaisesta tilanappulasta sekä ottaa siitä kellon kuvakkeesta myös ne ilmoitukset käyttöön, niin siten tietää aina, kun tulee uusia videoita. Mut löytää muutenkin myös somesta, eli kannattaa alkaa seurailemaan TikTokissa sekä Instagramissa. Nähdään ensi videolla, moi!